Posse. No niin, kiitoksia hyvät ystävät. Perussuomalaisten Uudenmaan piirin puolesta niin haluan toivottaa teille lämpimästi tervetulleeksi tähän vaalikampanjan avajaisiin. Ihmeinen aika ei ole ohi. Ilmastonmuutos on totta. Poliittinen ilmasto on vuoden aikana järisyttävästi muuttunut. Sen on jokainen, varmaan jokainen teistä voinut huomata, keskustellaan ihmisten kanssa toreilla ja turuilla. Seuraavaksi pääministeri, meidän perussuomalaisten puheenjohtaja, europarlamentaarikko Timo Soini. Niin, hyvät ystävät, kiva olla joskus kotikentilläkin. Pelikenttä on ollut vähän laajemmin Eurooppaa ja Kanadaa myöten. Mutta nyt meillä on ainutlaatuinen tilaisuus tehdä Suomessa poliittista historiaa. Ja me teemme sen. Eli hyvin menee, mutta menköön. Mutta elävä poliittinen puolue toimii niin, että se uudentaa itseä ja uskaltaa ottaa uusia ihmisiä mukaan. Se on elävä teemme, että pystyy kasvamaan sen päälle, mitä on. Ja nyt meillä on hurja veto päällä. Ja nyt kun vaan teemme sen, minkä olemme suunnitelleet. Olen tosiaan Simon Alo, perussuomalaisten nuorten puheenjohtaja, 24V-listan nuorin kaveri, valtiotieteen kandidaatti, opiskelen tuossa Helsingin yliopistossa. Tänään tosiaan, niin kuin tässä Kike osuvasti sanoi, niin Hesarissa kirjoitettiin Soinin netistä löytämistä nuorista vihaista miehistä. Minä olen yksi heistä. Hyvin vihainen. Yksi tärkeä asia on tämä, että opiskelijoille tulisi nämä palkalliset työharjoittelut. He pääsivät leiväsyniä kiinni ja yhä aikaisemmin näitä perheitä perustamaan, koska me tarvitsemme jatkossakin myöskin lapsia ja nuoria. Siinä on meidän tulevaisuus. Lakimies kun olen, niin mulle on laki, oikeusturva, järjestys, tämmöisetkin perinteiset arvot varsin tärkeitä. Ja hiukan polemisesti voisi sanoa, että Suomessa rikollisten oikeusturva kyllä on hyvä, tavallisten kansalaisten ei. Ja monet vankilat on vähän niin kuin hotelleja verrattuna niihin oloihin, missä tuhannet vanhukset sitten joutuu meillä olemaan. Nykyinen hallitus, siitä täytyy sanoa sen verran, että se on se ratsastaja, joka tarraa kiinni ilujasti ratsuun, ettei ole pitkään aikaan nähnyt, mihin se ratsu on menossa. Ja nyt kun Satulassa on ykkösenä Mari Kiviniemi, niin näyttää siltä, että se ratsu on pysäytetty. Eikä se vieläkään tiedä, mihin se on menossa. Eikä ilmeisesti haluakaan. Ja vaalien jälkeen se on sitten Mari Kiviniemelle ihan sama, mihin se haluaa. Mulle tärkeitä asioita ja vaaliteemoja on justiin vanhukset, lapsiperheet ja yksinhuoltajat. Mä toivon todella, että pääsisin Arkadian mäelle edistämään tosissaan näiden vanhusten ja yksinhuoltajien joiden asioita. Kiitoksia. Olen perussuomalaisissa ja olen kansanedustajana sen takia, että tässä maassa maan hallitus vaihtuisi. Päätöksentekoa vaivaa tällä hetkellä eräänlainen stressitila. Terveydenhoito on tästä hyvä esimerkki. Tuntuu, ettei se ole enää kenenkään harskassa. Käytetäänkö verovaroja julkisten vai yksityisten palvelujen tuottamiseen? Siihen pitää saada selkeä linja. Ja en halua maanalla mitään pirua seiniin, mutta uskon, että me tarvitaan kuitenkin, oli nyt, kun vaalit on käyty, niin laajaa näkemystä tässä maassa, että saadaan tämä maa tosiaan jaloille, sillä nämä tulevat vuodet ovat paljon. Että maahanmuuttopolitiikka tässä maassa on päälaillaan. Tänne on aivan liian vaikea tulla oikeasti tekemään töitä, rakentamaan meidän yhteistä vaurautta, kansanvaltaa.
sen sijaan tänne pääsi ja pääsee edelleen kaikenlaista sellaista väkeä, josta ei oikeastaan mitään muun harmi. Tähän piti saada muutos ja sitä ruvettiin pikkuhiljaa tekemään, työstämään askel kerrallaan. Ja välillä vaikka turhauttaa siitä, kun ei näyttänyt siltä, että saadaan asiaa läpi. Ei saada asiaa edes poliittiseen käsittelyyn, vaan kaikkialta tuli aina vastaus siitä, että tämä on päätetty asia, tämä on virkamiehen hoitaja ja muuta vastaavaa. Ei se meillekään. Tämä asia piti tuoda kansan päätettäväksi osaksi poliittista prosessia samanlaiseksi asiassa kuin kaikki muutkin yhteiskunnan asiat. Tiedän myöskin, mitä on hoitotyön arki. Tiedän, että perheissä, erityisesti lapsiperheissä tarvitaan tukea. Ennaltaehkäisevyys on nyt se, mitä tarvitaan. Meillä on esimerkiksi Espoossa tällä hetkellä kannabisongelma, vakava kannabisongelma nuorisokeskuudessa. Siihen ja miten se kehittyy voidaan vaikuttaa nimenomaan ennaltaehkäisevillä toimenpiteillä, joita toteutetaan päiväkodista. Jos haluat, että tässä maassa pidetään huolta vanhuksista, vammaisista ja omaishoitaisista, yksinhuoltajista ja muista heikommassa asemassa olevista ihmistä, äänestä perussuomalaisia. Jos haluat, että rehellistä yrittäjyyttä ja suomalaisia työpaikkoja syövä harmaa talous nujerretaan, äänestä perussuomalaisia. Se, mikä hirveästi huolestuttaa tällä hetkellä, kun tuolla kouluelmassa näkee, että lapset voi tosi luultavasti tänä päivänä Suomessa. Eli se on sitten se suuri sydämen asia. Sitten tietysti omaishoitajien tilanne on tosi huono. Ainakin meillä Mäntsälässä ei päälle näitä koko valtakunnassa. Siihen tarvitsee kyllä parannusta saada. Suomen ei pidä olla maailmanlaajuinen sosiaalivirasto. Tarkoitan tällä sitä, että Suomi tukee nyt muun muassa omalla tavallaan Kreikkaa, Irlantia ja aiemmin myös Latvia. Onko meillä oikeasti varaa tällaiseen? Entä kehitysapu tämänhetkinen tapa, miten sitä jaetaan? Olisiko jotenkin viisaampaa, että käyttäisimme esimerkiksi jonkinlaisia mikrovaihtoja, joilla kannustamme kehitysmaiden ihmisiä parantamaan omaa yhteiskuntaansa? Toki kriisiapu on aina eri asia. Kansanedustajien tärkeimpiä tehtäviä on lainsäädäntötyö ja valtion taloudesta päättäminen. Hallitusohjelmasta pitää löytyä keinot vanhusten ja vammaisten hoidon, työkyvyn ylläpitämisen ja syrjäytymisen ehkäisyn toimivalle toteutukselle. Hallitusohjelma on tärkeä. Se määrittelee, mitä arvoja Suomessa toteutetaan tai korostetaan ja miten taloutta hoidetaan. Mitä hyötyä on siitä, että työurat ovat pitkät, mutta ihmiset ovat loppu, eivät jaksa tehdä. Sairauspoissaolot ovat Suomessa merkittävä ongelma. Niitä pitää saada vähenemään. Suomen hyvinvoinnin veturi ei ole talouskasvu. Eikä se myöskään ole mikään Nokian osakkeen arvo. Suomen hyvinvoinnin veturi ei ole mikään EU-jäsenyydestä saatu hyöty. Vaan Suomen veturi on suomalainen perhe. Meidän tulee panostaa suomalaiseen perheeseen ennen kaikkea. Vaalilauseeni on arvopolitiikka asialinjalla ja vaaliohjelmani löytyy kotisivultani jussiniinistö.fi. Lyhyestä virsi kaunis, ei muuta kuin kohti vaalivoittoa. Kiitos. Näin se vaan on, että ne synnyin seudut, olet sinä pääkaupunkiseudulta tai maasta, niin ne vetää sinua kuitenkin puoleista aina jollain tavalla. Ja siksi on erittäin tärkeää pitää koko Suomi asuttuna. Tuon perussuomalaisiin sen maaseudun näkemyksen, maan omistuskysymykset, maatalouden kysymykset. EU säätelee suomalaista maataloutta noin 25 000 sivun verran. Suomalainen säätely on tuhansia sivuja. Näitä asioita on sivuttu maaseudun ohjelmassa, joka julkistettiin viime viikolla, pari viikkoa sitten. Eniten huolestuttaa tällä hetkellä tietysti se, että Mari Kiviniemi oli jo myymässä näitä Ranskan ja Saksan esityksellä ja tämmöiset asiat
omassa vaaliohjelmassa on vain yksi sellainen eri juttu kuin mitä täällä on mainittu, ja se on valtion ja kirkon ero. Mutta lähtökohta, mä olen 27 vuotta ollut yrittäjänä, tehnyt yrittäjien kehittämisen kanssa töitä päätyökseni, ja luulen tietäväni sen arjen kohtuullisen hyvin, ja luulen tietäväni sen epäoikeudenmukaisuuden myöskin, mikä siellä tulee. Tiedän myöskin tasan tarkkaan sen, että jos tämä yhteiskunta ei saa talouttaan kuntoon, niin sen jälkeen ei hyvää seuraa. Meillä ei siis oikeasti seuraa mitään. Me emme voi hoitaa niitä välttämättömiä hyvinvointipalveluita, mitä me tarvitaan. Ja sen takia siis me tarvitaan tämä täysmuutos senkin takia, että tämä talous saadaan kuntoon. Ei vain sillä löysällä aikataululla, mistä on puhuttu, vaan äärettömän nopealla. Koska jokainen päivä on liikaa. Niin siellä tarkoittaa sitä, että 7.4., joka on vaalipäivä, sinä päivänä me tehdään yhdessä. Siis täysmuutos, joka tarkoittaa sitä, että meillä on oltava yli 20% kannatusta. Tehdään se yhdessä. Kiitoksia ja hyvätystä. Suomen talous, valtion talous, kuntien talous ovat erittäin huolestuttavassa tilassa tämän velkaantumisen takia. Ja tätä velkaa taakkaa entisestään lisää nämä Kreikan paketit ja muut vastaavat, mitä on vielä tulossa. Eli talous on huonossa jamassa tällä hetkellä. Näistä kahdesta viimeisestä oikeastaan voisi lisätä vaan sen verran, että pysäytä hulluus, teistä parlamentaarisin keinoin äänestä. Hoidetaan omat hullut ensin. Ei meidän tarvitse olla niin kuin muiden maiden sosiaalitoimisto. Ja tuohon on kirjoitettu myös tuon maassa maan tavalla. Se kertoo niin kuin aivan paljon. Ja jos ei tälle rakennusalan asialle tehdä mitään, niin suomalainen työmies on 5 vuoden päästä historiaa. Kyllä se meno on sellaista tuolla nyt. Syksynä mulle tipahti tuomioistuimesta kirjekuori. Ja mä ihmettelin, että mitä ne minua nyt oikein taas muistaa. Kun en ole ollut 2,5 vuotta siellä töissä. Sieltä sitten avasin kirjeen ja siellä oli minulle, että onneksi olkoon, olet saanut ylennyksen. Mä sanoin, että mitään. Ja sitten katsoin, että minkä takia. Siellä luki, että okin erö, ei virheitä. Mä sain ylennyksen, kun en ole tehnyt yhtään virhettä, kun en ole ollut töissä 2,5 vuotta. Palkka nousi tuommoinen 700 €, että hei vaan. Ja mitä mä haluan muuttaa tässä maassa? Tämä nykyinen tasaveromalli on käännettävä toiseen suuntaan. Mun mielestä todella rikkailla on varaa maksaa veroja. Ja sen takia niitä on, sitä ruuvia voi kiristää. Ja varoja on ohjattava sille porukalle, kuka sitä todella tarvitsee, eli köyhille. Se, mitä mä arkipäivänä teen, mä pyöritän 6 lapsista uusperhettä. Osa näistä lapsista on jo omilla siivillään kotoa muuttaneita, mutta meidän perheessä on ollut viimeiset 12 vuotta murrosikää. Ja oikeastaan mikään sieltä ei enää tule niin kuin yllätyksenä. Siksi kaipaankin määrärahoja kohdennettavaksi lasten ja nuorten hyvinvointiin. Samoin kuin erityisopetus ja erityisoppilaiden asema meidän koulutusjärjestelmässä täytyy turvata. Kaikkien lasten täytyy saada samanarvoista opetusta. Lapsen kokoinen koulu pitää olla realiteetti eikä pelkkä korvaus. Suomalainen työ kunniaa. Se on se mun lause. Ja harmaan talouden pyörä pysäytetään. Nuorisotyöttömyyden vähentämiseen paneuduttava. Nämä on kaikki semmoisia asioita, mitä on puhuttu täällä moneen kertaan. Ja se mun mielestä kertoo siitä, että me ollaan kaikki samalla linjalla. Oikealla linjalla. Hyvät ystävät, olen kuunnellut näitä ehdokkaita. On loistavat ehdokkaita, vielä muutama kuullaan. Tämä on se, minkä puolesta olen tehnyt työtä 14 vuotta. Jotta saadaan tavallinen suomalainen ihminen kiinnostumaan omista asioistaan ja ajamaan niitä. Rohkene voittaa vaalit äänestä perussuomalaista ehdokasta. Koska jotkut teistä saattaa tuntea meikäläisen valmentajana. Olen ollut Koriksessa ja vähän muissakin lajeissa valmentajana. Ja kaikista asioista oppii jotain. Valmentajana on oppinut sen, että
joukkueen kanssa työn tekeminen on tärkeää. Ja joukkueessa jokainen jäsen on yksi, joka tuo omat voimansa siihen joukkueeseen. Ja samoissa puitteissa on oppinut myös sen, että vastoinkäymisissä on voiton siellä. Elämäntyöni tein aikanaan lääkintöhallituksen ylilääkärinä vetämässä projektia, jolla suomalaisten lasten maailman huonoin hampaiden terveys nostettiin maailman huipulle 20 vuodessa. Eli terveyspolitiikka on siinä mielessä tuttua. Olen Tampereen yliopiston dosentti, ollut myöskin vierailevan professorina ulkomailla. Ja olen Järvenpäässä opetuslautakunnan jäsen, joka tarkoittaa sitä, että koulutuspolitiikka on myöskin jossain näin tuttua. Hyvät ystävät, perussuomalaiset ovat tekemässä poliittista historiaa. Tässä salissa istuu monta tulevaa kansanedustajaa. Omat kokemukset ja se ihmisten kuunteleminen antavat potkua asioiden eteenpäin viemiselle. Se suurin ongelma tänä päivänä on se, että meillä on noin 300 000 työtöntä ja näille pitäisi saada työtä. Toinen asia, mikä liittyy samaan asiaan, on nuorisotyöttömyys ja nuorten työnsaanti. Meidän täytyisi kaikin keinoin toimia siten, että nuoriso ei syrjäytyisi, saisi harjoittelupaikkoja mielellään eri toimialueilta, jotta todella sittemmin osaisivat tehdä oikean uravalinnan. Sitten ystävät, miettikää mikä kevät on tulossa. Tällaista kevättä ei ole koskaan aikaisemmin ollut eikä tule olemaan. Perussuomalaisten kannatuksen nousu lupaa huikeaa vaalitaistelua. Me olemme sekä median että äänestäjien suurennuslasin alla. Muistakaa toimia näin myös siellä vaalikentillä. Meitä seurataan. Kaikkea, mitä me tehdään, kaikkea, mitä me sanotaan. Vielä oikein paljon onnea jokaiselle teistä. Muistakaa, mitä varten me olemme täällä. Kuunnelkaa ihmisiä. Älkää luvatko, mitä ette pysty pitämään. Olkaa oikeudenmukaisia. Onnea kaikille vaalityöhön ja kiitoksia. Kiitos.